Tänään videon aiheena 10 ihmeellistä faktaa pyöräilyn maailmasta. Morjesta. Tänään vähän erilainen pyöräilyvideo, nimittäin pengotaan pyöräilyn ja polkupyörien historiaa vähän lähempää ja kauempaa ja etsitään sieltä mielenkiintoisia faktoja, joita et ehkä tiennyt, et ainakaan kaikkia. Ensimmäinen pyöräilyfakta on sellainen, että sana polkupyörä on tiettävästi kirjailija valokuvaaja I.K. Inhan kehittämä suomen kieleen. Hänellä oli erikoisvalmisteinen polkupyörä, jota hän käytti kuvausmatkoillansa. 1880-lukua siis elettiin ja siihen aikaan polkupyörä oli varsin tuore keksintö. I.K. Inhan muun muassa toi Suomeen englantilaisia polkupyöriä ja ennen hänen aikaansa polkupyörää kutsuttiin muun muassa velosipediksi, pikarattaaksi, polkurattaaksi tai pikakulkuriksi. Maailman tunnetuimman pyöräilykilpailun Tour de Francen tilastoista ei löydy voittajaa 7 vuoteen. Nimittäin vuosina 1998-2005 sen voitti amerikkalainen Lance Armstrong 7 kertaa siis peräkkäin. Ja hänet tuomittiin dopingin käytöstä vuonna 2012, jolloin hänen kaikki nämä voittonsa mitätöitiin ja päätettiin, että tilalle ei nosteta ketään muuta. Maailman vanhimman edelleen toimivan pyörätehtaan Bianchin pyörät on kautta aikain maalattu turkoosilla värillä, jota kutsutaan nimellä Celeste. Sana Celeste kuvaa taivaan sinne ja sanotaankin, että tämä Bianchin väri kuvastaa Milanon taivasta. Toisen tarinan mukaan Edoardo Bianchi rakensi pyörän Italian kuningatar Margaretalle ja halusi värittää tämän pyörän sävyyn Margaretan silmien kanssa. On myöskin kolmas versio siitä, että mistä tämä Celeste on peräisin. Ensimmäisen maailmansodan aikaan sanotaan, että armeijalta jäi paljon maaleja, joita Bianchi hyödynsi sitten pyörätehtaallansa ja sekoitteli niitä värejä keskenään ja siitä tuli sitten tällainen väri lopputuloksena. No mikä näistä tarinoista sitten on totta? Onko mikään? Sitä tuskin tietää kukaan, mutta yksi ainakin on faktaa se, että Celeste on muuttanut sävyä vuosien ja vuosikymmenten saatossa. Välillä se on ollut sellainen turkoosin sininen ja välillä mintun vihreä. Itselläkin on ollut jo parin eri sävystä Celeste Bianchia. Nojapyöräkään ei ole mikään uusi keksintö. Sitä kehiteltiin jo 1800-luvun puolella, mutta 30-luvun vaihteessa ranskalainen Charles Moset oli kehittänyt ensin tämmöisen nelipyöräisen velokaarin ja sitten tavallaan sen puolikkaasta tämmöisen erittäin suorituskykyisen kaksipyöräisen nojapyörän vuonna 1932. Kokenut kilpapyöräilijä Francis Fauré lähti ajamaan sillä kisoissa ja yksi toisensa jälkeen voitti ne, koska sen nojapyörän aerodynamiikka oli niin ylivoimainen. Mutta homma loppui lyhyen, nimittäin vuonna 1934 kansainvälinen pyöräilyunioni UCI muutti sääntöjä siten, että polkupyörän keskiön pitää sijaita pystysuunnassa sotilaan nokan takapuolella, mikä käytännössä torppasi nojapyörien käytön näissä pyöräkilpailuissa ja tätä pykälää noudatetaan tänäkin päivänä. Tätä tasoeroa kuvastaa muun muassa se, että Fauré rikkoi 50 kilometrin merkkipaalun tunnin ajossa tällä nojapyörällänsä ja pystypyörällä se rikottiin vasta liki 50 vuotta myöhemmin Francisco Moserin toimesta vuonna 1984. Peesihyöty on hyvin pyöräilijöillä tiedossa ja erilaisia nopeusennätyksiä pyörällä on tehty monenlaista, on sisällä ja ulkona ja peesillä ja ilman, mutta ylipäätään suurimman nopeuden polkupyörällä ulkona on saavuttanut yhdysvaltalainen Dennis Müller-Korenek, joka ajoi viime syksynä 16. syyskuuta Bonnevillen suola-aavikolla kiihdytysauton peesissä 296 kilometriä tunnissa. Jotta saa kuvan minkälainen nopeus tämä on, niin se on samaa luokkaa kuin mikä lentokoneella on siinä kiitoradan päässä, kun se lähtee lentoon. Tässä hyvin värinäiltä vaimennetussa erikoisvalmisteisessa KHS-merkkisessä pyörässä on 17 tuuman moottoripyörän korkean nopeuden renkaat ja vanteet ja siinä on ratasyhdistelmä 62-piikkinen edessä, joka välittää 12-piikkiselle takarattaalle, joka edelleen välittää uudelle 62-piikkiselle ja sieltä 12-piikkiselle. Eli tämä 62-12 välityssuhde on siinä 2 kertaa, jolloin yhdellä kampikierroksella pyörä etenee peräti 39 metriä. Maailman kevyemmän pyörän on tiettävästi rakentanut arizonalainen Jason Wozniak. Tämä hänen pyöränsä perustui pitkälti saksalaisen Günther Mainin polkupyörään, joka painoi 3,2 kiloa ja Main muuten ajoi tällä pyörällä yli 20 000 kilsaa, eli ihan todistettavasti käyttökelpoinen laite.
Wozniak pystyi kuitenkin viilaamaan tästä vielä grammoja pois puoli kiloa, eli hänen pyöränsä painokin sitten enää 2,7 kiloa. Pyörä on kuitenkin ihan normaali 2x10 vaihteistolla ja vannenjarruilla oleva polkupyörä, etuvaihteitakin siis mukana painossa, mutta kaikki sen mahdolliset osat, mitä suinkin voi, on rakennettu erikoisvalmisteisesta Formula 1 hiilikuidusta. Esimerkkinä osista niin yhdysrakenteinen satula ja tolppa painaa yhteensä 80 grammaa, takanapa 84 grammaa, etunapa 30 grammaa ja emäputkessa sijaitsevat vaihdevivut 9 grammaa. Vertailun vuoksi niin taas Pyöräilyunionin viralliset kisapyörät painaa vähintään 6,8 kiloa eli 2,5 kertaa tämä Wozniakin pyörä. Mutta minkälainen pyörä sopisi Paaville? No, kullattu Colnago tietysti. Nimittäin vuonna 1979 Colnagon perustaja Ernesto Colnago lahjoitti Paavi Johannes Paavali II kultaisen Colnago Mexico Oron, koska hän tiesi, että Paavi on nuoruudessa harrastanut pyöräilyä. Pyörä on siis ihan sarjavalmisteinen pyörä muuten, paitsi että se on pinnotettu 18 mikronin paksuisella 18 karaatin kullalla ja osasarjana kuinka muuten kuin Campagnolo Super Record. Paavin avustaja ilmoitti kuitenkin, että Paavilla voisi olla enempi käyttöä kuitenkin semmoisella suoratankoisella versiolla kuin tällä droppitankosella, ja niinpä Colnago rakensi myöhemmin hänelle sitten toisen suoratankoisen version, ja tämä alkuperäinen droppitankoinen kullattu Colnago on tällä hetkellä Colnagon museossa Campiagossa. Ilmatäytteisen polkupyörärenkaan keksijä on skotlantilainen John Boyd Dunlop, eläinlääkäri ammatiltaan, mutta teki myös keksintöjä, ja tämä keksinnön hän teki vuonna 1887 ja seuraavana vuonna hän haki sille patenttia ja perusti heti miten myöskin Dunlopin rengastehtaan. Tämä hänen keksintönsä oli niin mullistavaa, että se käytännössä mahdollisti pyörän yleistymisen heti pian tämän keksinnön jälkeen, nimittäin tähän asti polkupyörärenkaat oli ollut umpipuuta. Sanotaan, että hän sai suuren innotuksen tähän keksintönsä siitä, kun hän katsoi poikansa opettelevan ajamaan pyörällä Belfastin Mucklaghy-kaduilla. Ja semmoinen pointti vielä, että Dunlopin kasvokuva on ikuistettu Pohjois-Irlannin 10 punnan seteliin. Dunlopin menestyksen salaisuus oli pitkälti ajoituksessa, nimittäin ilmatäytteisen renkaan ylipäätään oli keksinyt jo 40 vuotta aikaisemmin toinen skotti, Robert William Thomson, joka sovelsi sitä hevoskärryihin. Se oli ratkaisultaan vähän erilainen. Se rengas ruuvattiin kiinteästi alusnahkasta siihen vanteeseen, kun Dunlopin ratkaisu oli sitten helpommin vaihdettavissa, käytännössä samanlainen kuin nykyaikainenkin tuupirengas liimaamalla vanteeseen. Ja sillä oli juuri nouseva kysyntä, kun polkupyörä oli juuri keksitty, siihen tarvittiin tällainen mukavuutta lisäävä rengasratkaisu ja Dunlop osui oikeaan saumaan. Maailman ensimmäiset ylinopeussakot sai tiettävästi Englannin kentissä 28. tammikuuta 1896 Walter Arnold, joka hurjasteli autollansa hurjaa 8 mailin tuntinopeutta, eli noin 13 kilometriä tunnissa, kun rajoitus oli vain 2 mailia tunnissa. Ja sitä paitsi häneltä puuttui siitä edestä se punaista lippua heiluttava mies, jonka laki määräsi. No miten tämä liittyy polkupyöriin? Siten, että tämä poliisi, joka tämän rikkomuksen havaitsi, niin oli polkupyöräpoliisi ja hän sitten lähti ajamaan takaa tätä hurjastelijaa polkupyörällänsä ja sai tämän kiinni noin 5 mailin taka-ajan päätteeksi ja kirjoitti 1 shillingin sakkomaksun. Mutta tunneko tämän pyörämerkin? Ehkä pitäisi, nimittäin se on maailman eniten valmistettu pyörä. Flying Pigeon, lentävä kyyhky, alkuperäistä nimeä en lähde edes yrittää lausumaan, kuuluu siis Kiinan valtion omistamalle pyörätehtaalle, joka on Tianjinissa, Koillis-Kiinassa, työllistää noin 600 henkilöä. Vuonna 1950 jälkeen sieltä on tuupattu maailmalle yli 500 miljoonaa polkupyörää, joista suurin osa on mallia PA02, joka on tämä heidän standardimallinsa. Siinä on siis 28-tuumaiset 32 milliä leveät renkaat. Se on yksivaihteinen. Siinä on välityssuhde 2,1, eli edessä 42-piikkinen, takana 20-piikkinen ratas. Sitä valmistetaan yhtä kokoa, 22-tuumaista runkoa, joka on noin 56 senttinen, ja yhtä väriä mustaa. Tosin jollekin Kiinan valtion laitoksille on valmistettu muitakin väreitä, kuten postille vihreitä ja pelastuslaitokselle punaista. Ja tässä oli meidän pyöräilyfaktat tänään. Mikä näistä tiedoista oli sulle yllätys tai uusi tieto tai mikä oli muuten vaan mielenkiintoista kuulla? Kirjoita tuohon videon kommentteihin, samoin kuin se, että jos haluat, että tällaisia videoita tehdään lisää. Kiitos kun katselit. Nähdään taas ensi tiistaina. Moi moi!
Ja tämän videon teon myötä kyllä nousi respektit Ville Mäkipelolle, joka omalla Tube-kanavallaan on erittäin koukutavalla formaatilla latonnut tiskiin jo toista tuhatta ihmeellistä faktaa maailmasta. Käykää katsomaan, pistän linkin tämän videon kuvaukseen.